Morjesta vaan. Tänään on sitten semmonen homma, että myö lähdetään käymään kaupoilla. Katsotaas, mitä meillä kello näyttää. Hetkinen, 8.58. Elikkä. Nyt me lähdetään käymään kaupoilla ja sitten ostetaan vähän noita kiljuvermeitä. Näin, istutaan siihen. Ei ku kaupoille vaan. Tässä onkin taas sen verran pitkä matkani. Mä ite luulen, että hirmu moni ei välttämättä kiinnosta katsoa tätä kulkemista tässä järvellä, niin nähdäänpä hetken kuluttua, kunhan mä oon pikkasen lähempänä tuolla rannalla. Aletaan olla nyt pikkuhiljaa perillä. Mielestäni tuo talo, mikä tossa on, niin se taitaa olla varmaan ton kaupan omistajan talo. En tosin ole ihan sata varma, mutta ainakin näin mä oletan. Tässä on pikkasen nyt semmoista vähän vastavirtausta, niin käydäänpä täältä kahto. Mun mielestä täällä pitäisi olla joku semmoinen paikka, mihin tämän veneenkin saisi jopa ihan kiinni. Mutta oliko se sitten tässä? Hirmu huonosti menee eteenpäin, kun on tuo vastavirta tuossa. Katsotaanpas nyt. Täällä. Tuolla se on. Tuonne me saadaan tuo vene kiinni tarvittaessa. Ainakin pitäisi saada. Mehän sata varmaan ole saako sen siihen. Noniin. Onko se siinä kiinni? Toivottavasti. Toivottavasti on. Joo, kyllä se onnistui ihan hyvin. Sitten ei muuta kuin kaupoille ostelemaan kiljuvermeitä. Ai se on vielä, onko se vielä kiinni? Se on täällä tulossa tää tyyppi. Mitäpä Teppo? Monelta kauppa aukennut? 10:00 on auki. 10:00. Aha, okei. Ja paljon kelloa? 10:28, se pitäisi olla jo auki. Ja tyyppi on vähän myöhässä. Vähän myöhässä töistä, hei. Aukeeks tää ovi? Ei auki. No, tuuhan kuule aukaseen meille kauppaa, niin päästään sitten ostelemaan jotain. Juha on myöhässä töistä. No niin. Katsotaan, mitä me tarvitaan? Että meillä on, onko se meillä 16 euroa kuin rahaa? Hetkinen. Hiivaa me tarvitaan. Otetaan nyt ainakin 3 noita. Sitten otetaan sokeria. Sokeria otetaan 4. Niin mitäs muuta? Me voitais ottaa tosta yksi tuommonen. En tiedä yhtään mihin tätä narua voisi tarvita, mutta otetaanpa ihan kiusallaan yksi. Teippiä meillä on sillä kotona.
Sitten kantta me ei myöskään tarvita, mutta voitaisiin ottaa yksi ämpäri nyt sitten lisää. Olisikohan täällä jotain muutakin? Hyttys. Myrkkyä voitaisiin ottaa ihan kokeilumielessä. Ei me varmaan kyllä mitään muuta nyt tarvita. Tupakkia meillä on. Kahvia on. En usko, että lihaa tarvitaan. Olutta, makkaraa, sitäkään me nyt ei ruveta ostamaan. Tää on tää kaupan valikoimani. Ei oo mikään kovinkaan valtava. Mutta ei se mitään, kyllä me näillä nyt varmasti pärjätään. No? Paljon se tekee. Paljon ne tekee. Tämän verran tekisi. Mitä? 17.86. Ei mulla ole tarpeeksi rahaa. Ito on hyvä. Mäpä menee pääsen kukaan vaikka. Joo. Joo. Otetaanpa hyttyssavu pois. Paljon se teki. No paljon se nyt tekee? No ei se oo se puuhevonen vieläkään. Nyt mulla pitäisi olla kyllä rahat tuolla. Siinäpä on. Kiitos. Mä en pistä mä asiin olla. Joo. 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 No niin. Mitäs muuten? Katella. Joo. No. Siinäpä meillä nyt on sitten. Pitäis olla kaikki tavarat. Ei muuta kuin lähetähän kotiin päin, niin päästähän kiljua tekemään. Tämä olisi muuten hauska, jos tässä pystyisi tekemään myös pontikkaa. Pontikkapannu tuonne johonkin mehtäsiimekseen piiloon. Tämä olisi tosi muuten hauska, jos tässä olisi jonkinnäköisiä niin kuin poliiseja tai vastaavia. Että periaatteessa pystyisi tuonne johonkin mehtään niin kuin. Olisi vaikka joku semmoinen tehtävä niin kuin tyyliin, että pitäisi tehdä pontikkaa tässä ja. Enää istuu. Pontikkaa voisi tehdä, mutta sitten, että niin se pitäisi tehdä sillänsä piilossa, että tuolla saattaisi vaikka joku poliisi tai joku nimismies tulla käymään tuolla mökillä ja. Siinä sitten. Tietysti jos se löytäisi sieltä sun omalta mökkialueelta sen. Joku pontikkapannu, niin siinä joutuisi linnaa sitten tai jotain muuta vastaavaa. Otetaanpa pussi siihen. Mites niin. Hetkinen, miten tää erotetaan? Pitääks mun ensin istua tänne? Kokeillaanpa. No. Noniin. Lähtihän se. Hei. Miten tuotte? Hei. Lähepää irti. Ei. Noin. Nyt. Niin, käänny. Hyvä.
No niin, ei muuta kuin kotiin jo päin mökille. Päästään kokeilemaan kiljun tekkoa. Tuolla muuten on pupuja. Oon nähnyt. Joo. Nyt kun muistuttais sitten, että mitä kautta me päästään takaisin sinne mökille. Ensa on vielä 12 litraa. Ei mut... Hei! Hei! Nyt tuli muuten ajatus mieleen. Tai en tiedä. Mä mietin, että kun tuollahan on ne jotkut saaret lähellä tuossa sitä meidän mökkiä, niin mä en ole nyt ihan sata varma, mutta mä oon saanut sen käsityksen, että sieltä vois löytää toisen tämmösen bensakanisterin. Mietin vaan tuossa nyt mielessäni, että pitäisikö siellä käydä nyt tässä samalla reissulla. No eihän se oo ku käyvä. Käyvään kahtoo vähän, että oisko se, löytyisikö sieltä semmoista. Se ei oo vissiin näillä saarilla. Se taitaa olla... Onko se sitten tuolla? Tuolla saarella nyt mahdollista, kun meidän mökkihan jossakin, onko se tuolla noin? Yritän tuonne jotenkin osoittaa. Se on mun mielestä tuo se meidän mökki, niin... Ja sitten täällä on nämä saaret, niin... Se saattaisi olla tuolla. Käydään kahtoon. No niin, nytten tullaan ainakin tänne... Laapupaikalle. Noin. Täällä on tää laavu. Mitä täällä kaikkea on? Täällä on kirves, makkaratikkuja. Puita on. Katsotaanpas. Mä en oo ihan sata varma, mutta mun mielestä täällä saattais olla jossakin. Tutkitaanpas nyt vähän tätä paikkaa. Vähän semmoinen kuvitelma, että onko se niinku jonkun laiturin läheisyydessä sitten se mahdollinen bensakanisteri. Käyväs tutkitaas tää. Tää vissiin vaan niinku haarautuu tälleen se. Mennäpä tänne. Ui! Ui, täällä se on! Ehdottomasti. Joo, nyt se löytyy. Ei täällä varmaan mitään muuta oo. Pitäisikö kahtoo vielä tästä vähän ympäriltä? Ei täällä kyllä varmaan mitään muuta oo. Joo, ei täällä muuta oo. Aivan mahtava homma kyllä. Tää nimittäin lähti kotiin jo niinku just. Toivottavasti mä menen nyt oikeeseen suuntaan. Kertokaa muuten, pistäkää ihmeessä kommenttiin, jos tiedätte jotakin tämmösiä niinku arteita, mitä vois täältä jostakin löytyy. Niin laittakaa ihmeessä vaan kommentti, että mistä päin niitä kannattaa lähteä etsimään. Tää on ainakin yksi semmonen, että tää lähettee niinku ehdottomasti kotiin mukaan.
Näin. Tää bensaa nimittäin ei voi olla koskaan liikaa, ja toki kanisteri maksaa aika paljon. Eikä me täältä nyt muuta tarvita. Lähepä käyntiin nyt. No. Hyvä. Jes. Tämä se oli kannattava reissu. Ei tässä nyt muuta sen kummempaa. Nyt sitten körötellään vain takaisin tuonne mökille, niin nähdäänpä siellä. Ei. Mä luulin äsken jo, että meidän mökki on tuossa, mutta eihän se ole. Tuohon Marjatan mökki. Marjatan luonakin pitäisi lähteä käymään tässä, kunhan vaan jouvetaan. Tää nyt ihan ekana kyllä saada tää kiljuhomma nyt valmiiksi, niin lähdetään sitten poikkeamaan Marjatan luona. Missä on meidän mökki? Tuolla on. Tuolla se on. Näin. No. Sammutappa moottori. Siitä otetaan nyt tää ehdottomasti otetaan mukaan. Viedänpä tämäni. Moikkapa tänne näin. Miten tää taas meni? Niin se meni tosta. Nui. Sitten haetaan meidän kauppaostokset. Sitten, mites tota niin, ota tuote. Siinä on hiivaa. Noin. Lisää hiivaa. Tässä lisää hiivaa. Sitten meillä on siinä sokeria. Siitä lisää sokeria. Miten monta mä näitä ostin? Varmaan 4 ainakin. Noin. Tässä on tää, mikä tää nyt olikaan. En muista yhtään kyllä, mikä tuon nimi edes oli. Siinä on narua. Ämpäri. Mihinkäs me laitetaan ämpäri? Ämpäri saa olla siinä. Oliks me... Vielä on meillä hyttysmyrkkyäkin. Mihinkä me hyttysmyrkky laitetaan? Vaikkapa tuon. Hyttysmyrkky saa olla siinä sohvalla. Oliko meillä vielä muuta? Ei tainnut olla. Näin. Sitten. Hetkinen. Missäs meidän... me tarvitaan vielä yksi tommonen kansi. Ja mun mielestä täällä perunakellarissa tai maakellarissa, niin täällä mun mielestä pitäisi yksi kansi olla.
Katsotaanpas. Eipä ollutkaan. No, otetaan tosta tuo viinapullo mukaan, niin vie sekin tuonne kotiin. Otetaanhan viinat mukaan teidän tuonne. Sinne vaikka. Noin. Kato, jäi oikein jopa pystyynkin. Ihme. Olikos meillä se? Meillä on vieläkin sauna päällä. Onks täällä lämmintä? 100 astetta lämmintä. No, ei se mitään. Niin joo. Tätähän mä vähän ajattelin käyttää. Otetaan tuosta noin. Miten tää täytetään? Oletettavasti se on nyt täynnä. Eli käyttää tätä vähän semmoisena niinku mittana. Noin, joo, siinä on nyt tasan 5 litraa. Sitten, oliko meillä se ämpäri täällä, se punainen? On. Ja sitten, tossa on toi tip. Mikä tää on nimeltään? Menikö se siihen? Ota vesilukko. Taas näin. Sitten. Pistetäänpäs tuo vaikka tohon. Ota. Oi! Hitto. Siinä oli lähellä, ettei mennyt hajalle. Sitten me tarvitaan vettä. Me otetaan nyt semmonen juttu, että me otetaan tämä ämpäri. Ja haetaan tosta nyt sitä järvivettä. Noin. Sitten pistetäänpä sinut vaikka tuohon. Ja. Hetkinen. Otetaanpas tämä. Ota. Lisää vesi. Noin, siellä on nyt 5 litraa vettä. Eikö mä no? Tyhmä. Elikkä 5 litraa. 6, 7. Ei! Ota vesi. 1, 2 ja 3. Näin. Sitten lisää vesi. 6, 7 ja 8. Elikkä nyt meillä on siinä tasan 8 litraa vettä. Sitten meidän pitää laittaa tätä hiivaa tuonne. Ja oliko se 25? Noin. Nyt meillä on siinä hiivaa tuon verran. Elää otas sitä. Ja sitten
sokeri. Paljon sitä sokeria? Oliko sitä 2 kiloa? Lisää sokeri. Noin. Se on tyhjä. Tuo viedään nyt sitten roskiin, kun me ei sitä kerran tarvita. Noin. Verrataanpas muuten vähän se. Eli tää nyt, kun tässä ei ole tätä kantta, niin sitä niinku pikkuhiljaa tulee, mutta onko sillä sitten mitään merkitystä, jos mä laitan tän kannen tuohon? Joo! Elikkä silloin kun on kansi päällä, niin se tekee sen paljon oppeemmin, mutta sitä voi myös tehdä ilmankin. Sitten laitetaan tuohon tulemaan kans. Siinä oli nyt mitä 7 litraa, että me ei tarvita kovin paljon tätä. Siitä kiljua tulemaan oikein urakalla. Lisää vesi. Noin, siinä on nyt 8 litraa. Hetkinen. Noin. Sitten otetaan tosta taas tota hiivaa. 25 grammaa. Elää ota sitä. Sitten otetaan sokeria. Noin. Sitten hetkinen, missä se oli se kansi? Tuossa on se vesilukko, tuossa. Ota. Tässä näin, näin. Noin. Sanoit, että tätä yhtään tuonne kauemmas. Jees. Siinä on nyt meidän ensimmäiset kiljut käymässä. Hyvä homma. Mikähän meillä nyt olisi sitten mahdollisesti tuo... Otetaanpas tuolta muuten toi. Jos varmaan ehkä helpompi pitää sillä tavalla, että antaisi tuon roskiksenkin olla koko aika auki. Helpompi sitten nuo kaikki roskat tuonne kuskata. Miten mä tyhjään tämän pirun kahvinkeittimen? Häh? Täällä on näin paljon vanhaa kahvia, mutta miten tää tyhjätään? Ei. Käytä. Miten tämä... Onneksi tuo ei mene hajalle, voi taivas, jos tuo menisi. Miten tämä tyhjätään? Häh? Ei tätä voi pyörittää. Tää tulee hiirenkin tosta rullasta, niin se tulee vaan lähemmäs ja kauemmas. Mutta ei se niinku sitä... Hetkinen. Mä en ymmärrä, kun mun mielestä sitä pystyy pyörittämään. Tai silleen niinku oudosti. Miten ihmeessä se tehdään? No, olkoon tuolla.
Kertokaa, jos tiedätte, miten tuota pystyy silleen pyörittämään, koska tuosta hiiren rullasta se tulee vaan lähemmäs ja kauemmas. Otetaan vastaan neuvoja. Mutta mikäs meillä nyt olisi sitten tuo homman nimi? Kyllä mä luulen, kuulkaa, sillä tavalla, että... Joo. Me pistetään, kuulkaa, tämä jakso tässä purkkiin ja jatketaan seuraavassa jaksossa. Eli meillä nyt on kilju tulossa, niin me voitais mennä käymään sitten marjatan luona seuraavaksi. Joten ei muuta kuin nähdäänpä seuraavassa jaksossa sitten lisää. Pistä ihmeessä kanavaa tilaukseen. Ei muuta kuin heippa!